pelataan miesten SM-liigan finaaliottelu. Miesten ykköspelaajat Jami Äijänen, JSK syöttää. Olli Tuominen, KSK vastaanottaa. Paras viidestä erästä 0-0. Väärin. 1-0. Väärin. Syötä vaihtoa tasan 1. Väärin. 2-1. Tää on LED-pallo. 2-1. Strauk, 3-1. Sitten vaihtoo 2-3. Väärin. Tasan 3. Sitten vaihto 4-3. Eilet, syöt vaihtoa, tasan 4. Väärin. 5-4.
6-4 oikealta. Seitsemän neljä. Kahdeksan neljä. Letpallo 8-4. Yhdeksän neljä. Stroke 10-4 eräpallo. Erä JSK 11-4. JSK johtaa 1-0. Hyvät naiset ja herrat, itse finaali on jo ratkennut, eli tämä ottelu pelataan loppuun paras kolmesta, eli kaksi voitettua erää. JSK johtaa 1-0, 0-0. Stroke. Syötövaihto 1-0. Väärin, 2-0. Kolme nolla.
out. Sitten vaihto 1-3. Hei, onko pallo siellä? Sitten vaihto 1-3. Stroke. Sieltä vaihto 4-1. Väri. 5-1. Väärin. 6-1. Letpallo 6-1. Oikea puoli. Väärin. Sieltä vaihtoo 2-6. Kolme, kuusi. Sitä vaihto 7-3. Väärin. Syötä vaihto 4-7.
Teillä vaihtoa 8-4. Yhdeksän neljä. Väärin. Syötä vaihtoa 5-9. Sieltä vaihto 10-5 eräpallo. Väärin. 11-5 erä KSK erät 1-1. Lasikenttä 15 sekuntia. Erät 1-1, ratkaiseva erä, KSK syöttää 0-0. Tallet pallo 0-0. Yksi nolla. Väärin. Sieltä vai korjaa 2-0. Kolme nolla.
4-0. Sieltä vaihtoo 1-4. Out. 2-4. Läri, syötä vaihtoo 5-2. Haku oli oikein. Oli oikein. Sieltä vaihtoo 3-5. Väri 4-5. Eilet. Tasa viisi. Väärin. 6-5. Seitsemän, viisi. Let pallo, 7-5. Stroke. Sieltä vaihtoo 6-7. Väri. Sitten vaihto 8-6.
Väärin. Syöttövaihtoa 7-8. 7-8. Tasan 8. Yhdeksän, kahdeksan. Väärin. 10-8 ottelupallo. Tää on LED-pallo siitä vaan. 10-8 ottelupallo. Ei, mun mielestä se ei ollut samanlainen. Sulla oli siinä kuitenkin tilaa. Ihan pieni, mä ymmärrän, että sä vähän katsoit, että missä Olli on, mutta mun mielestä sulla olisi ollut tilaa lyödä. 10-8. Stroke. 11-8. Suoraan kaveri oli käynyt. Oli, se oli ihan suoraan.